Pari kyykyt kasvokkain. Rohkeasti nojaa. Hyvä. Pari kyykyt selkkäin. Yksi. Hyvä, kaksi. Ja muutama tulee vielä. Keskitty alas tullessakin. Kolme. Ja se on siinä. Siitä saatiin. Seuraavaksi rokkarijumppa. Hyvä. Ja sama homma. Askel, kyykky, saksi, hyppely. Voi tehdä. Saksi hypyt yläkulmilta. Ja liikkuu. Eli kukkotappelu. Ja lähti. Hyvä. Liiku, liiku yhdelle alalla. Liiku, liiku, liiku. Koko aika liikuta toista. Horjuta, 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 horjuta. Hyvä. Vaihtakaa jalkaa ja liike jatkuu. Hyvä. Liikkuu, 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 liikkuu. Eli vastustönäsy. Mahdollisimman nopea frekvenssi. Hyvä. Ja tehdään toinen perä.